10. 5, 4, 3, 2, 1, ajaa, 160. Oikee 100, vasen 1, 120, oikee 3, 110, nyppy, vasen 1, pitkä, 30, varo, vasen 1, roiku, 20, jarru, nyppy, vasen 2, pitkä, kirraa, nyppy, vasen 5, jatkaa oikee 3, pitkä. Kolokkot oikee 2. 50 oikee 2 miinus, älä rumpu. Jatkaa vasen 2. Jarru, pitkä. Jatkaa oikee 4 miinus, kirraa 5, pirää. Heti vasen 5. Jatkaa vasen 1. 10 oikee 3. Jatkaa jarru vasen 5. 300. Varo vasen 4, ahras aukee yli, nypyn, jarru. 10 oikee 5, liukas pirää. 20. Oikee 1. 10 vasen 4, älä rumpu. Jatkaa oikee 1. 20. Oikee 3, jatkaa vasen 2, jarru. Jatkaa oikee 5, pitkä. Jatkaa vasen 1, älä. Heti oikee 2, 20, vasen 2 yli, pikku nypyn, 50, vauhti pois. Pitkä nyppy, vasen laita, heti oikee 7. Jatkaa vasen 7. 10. Oikee 4, miinus. Heti nyppy, vasen 2. 10, oikee 3, kirraa 5. Pitkä, älä. 40, nyppy vasen 5, pirää. 20, vasen 3, miinus. Jatkaa oikee 5, älä. Heti vasen 4, älä lopussa. Heti oikee 5. 100. Vauhti pois, oikee 2 yli, nypy pitkä. Jatkaa risteys vasen 7. 10. Vasen 2. 100. Vasen 4 pimennossa pitkä. Heti nyppy oikee 5. 60. Varo vasen 3 aukee jarru. 20 risteys oikee 7. 40. Notko, vasen 4 yli nypyn. 30, vasen 1 yli nypyn. 30, jarru. Oikee 5, kirraa 7, äkkiä yli nypyn. Panssari, jatkaa vasen 6. Jatkaa oikee 1 yli nypyn. 10. Vasen 5. 30. Oikee 2, kirraa 5, älä tolppa pitkä. Jatkaa vasen 3 pitkää, kirraa 4. Jatkaa vasen 3, älä. 10 oikee 2. Jatkaa vasen 2. Jatkaa oikee 2. 30 oikee 2 yli nypyn, hämää, älä. 80. Vasen 3, älä rumpu. 10 nyppy oikee 3. 30 oikee 20, jarru oikee 4. Jatkaa vasen 3, aukee. Okay, arta. Siinä. Vasen 3, aukee. Heti nyppy keskeltä. 40. Oikee 3, miinus. 80. Vasen 5. Siinä oikee 3, miinus. Vasen 5 yli nypyn, älä rumpu. Siinä. 50. Varo.
Oikee yksi yli nypyn jarru. Heti vasen yksi. Heti risteys oikee 7. 30. Maali lyhyt jarru.